Onko se kunnossa, Elina? Sä tulit vähän liian jyrkän mutkan. Mä oon kunnossa! Irti mun hevosesta! Sori, mä vaan otin sen kiinni. Tänne se! Mä en tippunut minkään jyrkän mutkan takia, vaan Jemina ja Milla sabotoi mua. Mitä? Siiri kuuli, kuinka ne juonitteli Ponytailissa ennen kisoja, että ne haluis mun tippuvan. Ei pidä paikkaansa! Mäkin kuulin, kun ne supisi jotain Ponytailissa, kun mä hain Ristoa. Mitä ihmettä oikeestikko? Onks ne oikeesti tehnyt silleen? Miten ne oikein sabotoi sitä? Se Jemina varmaan säikäytti ton Alin, että se kieltäs esteen. Mitä? Ei! Ei tän näin pitänyt mennä. Hei, mitä ihmettä täällä oikein kinastellaan? Kilpailut on kesken. Mun kilpasuoritusta on sabotoitu. Ei pidä paikkaansa. Niinpä niin. Toi Jemina on varmastikin vaan katkera siitä, että sen vanha hevonen on nytten mun hevonen. Ja se halusi pilata mun kisasuorituksen. Mun mielestä se näytti kyllä enemmänkin siltä, että sä teit vähän liian tiukan kurvin ja sitten Ali ei pystynyt enää siitä hyppäämään, joten se kielsi. Jos mä olisin pelästyttänyt sen, niin kai kaikki täällä olisi sen nähnyt. Niinhän sitä luulis. Siis mitä ihmettä, entä jos se tekee tolleen muillekin? Mä en kyllä luota noihin enää. Meillä on tässä nytten kilpailut kesken, mä en kerkeä selvittämään tätä asiaa nytten, joten selvitetään tämä asia kilpailun jälkeen, mutta nyt joka tapauksessa mä voisin hakea Luken ottamaan aikaa, niin Milla ja Jemina, jos te siirtyisitte tonne maneesiin vahtimaan verkkoa. Mut me ei tehty mitään! Siitä puhutaan sitten kilpailuiden jälkeen, mutta nyt ei kerkeä, koska aikataulut ei voi mennä ihan pilalle. Mulla on vielä toinen luokka kisattavainen S:n kanssa, ja juu, mä en kyllä todellakaan kisaa, jos noi kaksi on täällä kentällä. Mä enää ikinä kilpaile. Pitikin tippua niinku kaikkien edessä. Ihan tyhmää. Muutenkin on valmiiksi huono päivä. Elina, mikä on fiilis? No mitäpä veikkaat? No mä vähän ajattelin, että ei varmaan mikä hirveän hyvä fiilis, mutta miten ne ois muka sabotoinut sua? No en tiedä, varmaan jotain ihme taikavoimia käyttänyt tai jotain. Mut sä ite sanoit, että sä kuulit, kun ne puhuu siitä, että ne haluat mä tipun. Joo, niin kuulinkin. Ja se on ihan totta, mutta kun ei se ainakaan vaikuttanut siltä, että Jemina olisi mitenkään pelästyttänyt. Niin kumman puolella sä oikein oot? Mä vaan yritän selvittää, että miten niinku kävi. Jaha, miten sulla meni? No me saatiin puhdas rata Felixin kanssa, mutta ei ollut tarpeeksi nopeita. Kuka sen luokan voitti? Eiku hei, mä taidan tietää jo. Elina, ootko sä kunnossa siitä tippumisesta? No olen. Okei, no toivottavasti se seuraava luokka, metrin luokka, menee sulle ja S:llä paremmin. Osallistuksä siihen luokkaan? Joo, kyllä mä ajattelin, vaikka mä nyt voitin jo yhden luokan. Juu, huomaan. Kun tulit siihen leijumaan sen pokaalinkaan. Mitä? Ei mun ollut tarkoitus mitenkään leijua tai mitään. Jaha, mä hain S:n. Mut Elina, se on välillä vähän huono häviäjä ja muutenkin siellä on huono päivä, kun se vanhempi piti tulla katsomaan näitä kisoja, mutta sit ne ei tullut taaskaan. Harmi. Se Siiri sitten kuulikin meidän keskustelun niin kuin sä pelkäsit. Jep, aika huono tuuri. Tästä lähtien ei kyllä puhuta täällä talliolla mitään unista, ettei käy yhtään mitään tällaista uudestaan. Juu, tai sit joku alkaa ihmettelemään, että miksi sä tiedät jostain asioista, vaikka ei pitäisi tietää. Niinpä, tästä lähtien pitää olla kyllä ihan sikavarovainen. Elina, me ei oikeesti todellakaan yritetty sabotoida sua tai mitään. Se oli vaan väärinkäsitys. Me puhuttiin jotain ihan turhaa ja tosi typerää, mut se ei liittynyt todellisuuteen millään tavalla. Niin, ja vaikka mä sanoinkin, että toivoisin sun tippuvan, niin en mä sitä oikeesti tarkoittanut. No tota mä en usko kyllä sitten sekuntiakaan. Jotenkin te kuitenkin sabotoitte mua. No ei, kun sä teit vaan liian tiukan käännöksen
Alin kanssa ja sit se ei pystynyt hyppäämään enää siitä. No, ken uskoo mitä haluaa. Este! Este! Ei, Hada ei saa voittaa toista kertaa. No niin, Ferro, otetaan pari hyppyä. Este! Hieno poika! Nyt ei kyllä taaskaan varmaan tota voiteta. No niin, näissä tullaan mekin. Tullaan! Hop hop ässä! No niin, eiköhän sitten hei riitä. Voitais siirtyä tonne kentälle, kun luokka alkaa. Onnea kisaan, Elina. Mä en mitään onnea tartte. No, selvä. No niin, aloitellaanpa sitten tätä metrin luokkaa. Ja ensimmäisenä tässä kilpailee Ella ja Kapu valmistautuu Peppiina ja Pompula. Ja ole hyvä! Muuriesteelle ja hienosti. Hyvää menoa, nyt vaan puhdas loppurata. Ja voi ei! Ei! Tuo muuri näyttää pelottavalta. Jep, niin näyttää jopa mulle. Hop hop. Noin molemmilla on virhepisteitä. Mun pitää vaan saada puhdas rata. Ja mennä nopeampaa kuin noikaksi. 4 virhepistettä Pompulalle ja Peppiinalle. No, ja seuraavaksi vuorossa Elina ja Ässä. Ja älkää sitten yrittäkö edes sapotoida tätäkin. Vieläksi jaksaa. No ehkä ei olisi kannattanut puhua, että te toivotte Elinan tippuvan. Hop hop hop! Ja aika käy. Pyrr, pyrr. Hyvä. Yes, yes. Hyvä, Elina. Ja siinä näimme ensimmäisen puhtaan suorituksen, mutta onko hän voittaja? Sitä ei vielä tiedetä. Seuraavaksi meilläkin saa viime luokan voittajat, eli Aade ja Ferro. Ei, toivottavasti ne ei mene nopeampaa. Hyvin meni, Elina. Kohta nähdään, kumpi voittaa. Niin. Jep. Ei. No niin, Ferro. Aade ja Ferro tulee huimaa vauhtia. Onko tässä sittenkin voittoratsukkomme? Ei. No niin, Ferro. Sä muistat, mitä me sovittiin. No voihan nyt, nenä. Voi ei. Viimeisellä esteellä kialto. No, tämä tarkoittaa sitä, että Elina ja Ässä ovat voittajat. Yes! Ehkä sä voitit 80, mutta 100 oli selkeästi liikaa. No niinpä, onnea Elina, ansaittu voitto. Hyvä Ässä, mä pääsin sanoa äitille iskelle, että mä voitin. Aada. No? Kiesiks Ferro oikeesti ton esteen? No, me ehkä sovittiin Ferron kanssa, että yksi voitto oli meille ihan tarpeeksi, että nyt oli aika antaa jonkun toisen voittaa. Sä varmaan pelastit Elinan päivän, ensi jotenkin. Toivottavasti. Kyllä me kaikki ansaitaan pieni ilo meidän päiväämme. Jep, niinpä. Vitsi, tämmösiä kasvejakin pitää täällä näin. Kantaa. Hei, me aletaan nyt varmaan lähtemään Ferron kanssa. Oli tosi kiva nähdä taas. Jep, katsotaan tuunko me joskus vielä käymään, vaikka kaikki ei ihan vaikuta innokkailta kyllä siitä, että mä tulisin. Elina nyt vaan välillä on tommonen. No niin. Ilmeisesti se sabotointijuttu on jo selvitetty, että se oli vaan väärinkäsitys ja kukaan ei mitään sabotointia ollut yrittänytkään. No, mä ehkä saatoin,
tehdä liian tiukan kurviin, mutta mä en poissulje sitä faktaa, että se saattoi olla myös sabotointia. No ei ollut. No ehkä kuitenkin mäkin olisin jotain nähnyt, jos Jemina tai Milla olisi tahallaan säikäyttänyt Aline. No, ehkä. Mutta joka tapauksessa, tällä tallilla muutenkin teidän tyttöjen välillä on koko ajan jotain kränää ja koko ajan joku puhuu jostakin pahaa ja ollaan tosi ilkeitä toisille, niin mä haluan, että se loppuu välittömästi. Mä en halua enää kertaakaan kuulla sellaista. No joo, sori. Mulla on vaan ollut huono päivä. Sori munkin puolesta. No sovitaanko sitten niin, että jos on niin huono päivä, että tekee mieli olla ilkeä toisille, niin sitten ei kannata tulla tallille, vaan kannattaa jäädä kotiin ja tulla vasta seuraavana päivänä. Joo, joo. No niin, hyvä. Nyt voitte lähteä kotiin. Ja Milla, hei. Onko sulla huomenna iltatalli? Joo, mä tuun tänne tallille sitten heti, kun mä saan tehtyä mun työt siellä ratsastusliikkeessä. Selvä, nähdään sitten. Oho, jopa oli melkoinen kisapäivä. Jep, kyllä nyt tarvii vähän hermolomaa. Toivottavasti toi Annin puhuttelu vähän pistää jokaista meitä miettimään, että jos on huono päivä, niin sitten kannattaa vaikka jutella vanhempien kanssa tai jotain. Niin, mut Elina ei kyllä varmaan sen vanhempien kanssa juttele. Ai, miten niin? No sen vanhemmathan on ihan kauheita, ne ei edes huolehdi Elinasta. Mistä sä tiedät, millaisia sen vanhemmat muka on? No, mä oon vaan kuullut jotain juoruja. Ai, no ei juoruja kannata uskoa. No joo, mut mun täytyy nyt mennä. Moikka! Miks musta tuntuu siltä, että ihan niinku Jemina salaisi jotain? No, ehkä se ei kuulu mulle. Miten kisat meni? Voitin S:n kanssa metrin luokan. Vau! Mulla oli ihan kauhea nälkä. No hyvä sitten, mä teen just hyvin ruokaa. Onks äiti tai iskä soittanut, että milloin ne tulee? Joo, he joutuvat jäämään sinne vielä kuukaudeksi. Mitä? He olivat tosi pahoillaan, mutta heillä on joku projekti siellä kesken. Elina, älä... Ois pitänyt arvata.